Saksoisve. Ruotsalainen o. En minä muista, missä järjestyksessä kaikki kirjaimet menee. Hei, mutta olisikohan lorusta ja laulusta apua? Kokeillaas. Niin ja heti kun kaikki kirjaimet tuntuu tutuilta, niin tuu vaan mukaan. No. A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O, Ä, Ö. Ja lauletaas. A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O, Ä, Ö. Ja kerran vielä. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O, Ä, Ö. Niin, kuten huomasit, laulusta on apua muistamaan erilaisia asioita. Ja myöskin kirjaimia, eli aakkosia. Laulellaan ja opitaan ja muistellaan kaikenlaista. Moikka!